Mennäänkö Lidliin? Ai niin, eikö sulla ole yhtään rahaa? No siis, kyllä mulla se euro sieltä säästys noista pulloista, että... Kyllä se sitikola. Köyhä. Tämä on muuten tämmönen punainen, varmaan tulee rahaa sairaasti, jos myy. Katukaupassa myy. Moro. Joo, eli sä tuli tuossa tämän kiven tämmössä, punaisen kiven. Tuli tuosta. Joo. Paljonkohan se antaa? No, 550. Ihan helposti 550. Arvaa mitä? Lidli, mennään jo. Ok. Kiitos kun katsoit. Tilaa kanava ja muista jättää tykkäys. Jep, ottakaa meidän IG:t haltuun ja IMI Alvia Team Alvia Official. Se on sit ensi video.